Hei ja tervetuloa laulukilpailuihin. Tänään kaikki laulut Johanna Kurkela kaikki askeleet. No, mennäänpäs pääasiaan. Ja näytetään, että keitä ne laulajat ovat. Moi, mä oon Jasmin. Moi, mä oon Roosa. Moi, mä oon Minni. Moi, mä oon Ruusu. Moi, mä oon Timantti. No niin, annetaanpas ensimmäisen laulaaja. Vain yhden sydämen meitä kahta varten teki taivas aikoinaan. Kun luojan näki sen enkeleiden virheen, piti sydän puolittaa. Minä synnyin 1000 kertaa, sinä kuljit jossakin, eikä tiennyt kumpikaan. Eten sydän kyllä muistaa, ja se tahtoo takaisin toisen puolikkaan. Aivan kaikki askeleet yksi kerrallaan ovat tänne johtaneet. Aivan kaikki kyyneleet, kaikki askeleet ovat tänne johtaneet. Kauas, kauas vaelsin, jotain aina etsin läpi vuosituhanten. Monta, monta kertaa luulin vastauksen ja löysin, minä kuulin nauran. Enkä ymmärtänyt koskaan, mikä voima sisälläin piti aina otteessaan. Aivan kaikki askeleet yksi kerrallaan ovat tänne johtaneet. Aivan kaikki kyyneleet, kaikki askeleet ovat tänne johtaneet. Puoli sydäntä jaksoi kulkea edellä. Minä löysin sinun luo, takaisin sinun luo. Aivan kaikki askeleet yksi kerrallaan ovat tänne johtaneet. Aivan kaikki kyyneleet, kaikki askeleet ovat tänne johtaneet. Hyvin laulettu. No, annetaan seuraavan laulaa nytten. Moi, mä laulan kakkosena ja mä aion voittaa. Ups, miksi mä laulain tolla? No ihan sama. Mitä jos ei osaa? Okei. Vain yhden sydämen meitä kahta varten teki taivas aikoinaan. Monta, monta kertaa luulin vastauksen ja löysin ja mä kuljin nauraen. Enkä ymmärtänyt koskaan, mikä voima sisälläin piti aina otteessaan. Minä synnyin 1000 kertaa, sinä kuljit jossakin, eikä tiennyt kumpikaan. Että sydän kyllä muistaa ja se tahtoo takaisin
toisen puolikkaan. Aivan kaikki askeleet yksi kerrallaan ovat tänne johtaneet. Aivan kaikki kyyneleet, kaikki askeleet ovat tänne johtaneet. Kauas, kauas vaelsin, jotain aina etsin läpi vuosituhanteen. Monta, monta kertaa luulin vastauksen ja löysin, ja mä kuljin nauraen. Enkä ymmärtänyt koskaan, mikä voima sisälläin piti aina otteessaan. Aivan kaikki askeleet yksi kerrallaan pitää ovat tänne johtaneet. Aivan kaikki kyyneleet, kaikki askeleet ovat tänne johtaneet. Puoli sydäntä jaksoi kulkea edellä. Minä löysin sinun luo, takaisin sinun luo. Aivan kaikki kyyneleet, kaikki askeleet ovat tänne johtaneet. Aivan kaikki kyyneleet, kaikki askeleet ovat tänne johtaneet. Hyvin laulettu. Annetaan seuraavan laulaa. Vain yhden sydämen meitä kahta varten teki taivas aikoinaan. Monta, monta kertaa luulin vastauksen ja löysin ja mä kuljin nauraen. Ups. Mä lauloin sekaisin. Vain yhden sydämen meitä kahta varten teki taivas aikoinaan. Kun luoja näki sen, enkeleiden virheen piti sydän puolittaa. Minä synnyin 1000 kertaa, sinä kulit jossakin, eikä tiennyt kumpikaan. Että sydän kyllä muistaa ja se tahtoo takaisin toisen puolikkaan. Aivan kaikki askeleet. Yksi kerrallaan ovat tänne johtaneet. Aivan kaikki kyyneleet. Kaikki askeleet ovat tänne johtaneet. Kauas, kauas vaelsin, jotain aina etsin läpi vuosituhanteen. Monta, monta kertaa luulin, vastauksen jo löysin ja mä kuljin nauraen. Enkä ymmärtänyt koskaan, mikä voim sisällään. Aina otteessaan. Aivan kaikki askeleet. Aivan kaikki askeleet ovat tänne johtaneet. Aivan kaikki kyyneleet. Kaikki askeleet ovat tänne johtaneet. Huoli sydäntä jaksoi kulkea edellä. Minä löysin sinun luo, takaisin sinun luo. Aivan kaikki askeleet yksi kerrallaan ovat tänne johtaneet. Aivan kaikki kyyneleet, kaikki askeleet ovat tänne johtaneet. Hyvin laulettu. Annetaan seuraavan laulaa äkkiä. Vain yhden sydämen meitä kahta varten teki taivas aikoinaan. Monta, monta kertaa luulin, vastauksen yleisin ja mukaan liian nauraen. Enkä ymmärtänyt koskaan, mikä voima sisällään piti aina otteessaan.
Aion kaikki askeleet yksi kerrallaan ovat tänne johtaneet. Aion kaikki kyyneleet, kaikki askeleet ovat tänne johtaneet. Kauas, kauas vaelsin, jotain aina etsin läpi vuosituhanteen. Monta, monta kertaa luulin, vastauksen löysin ja mä kuljin nauraen. Enkä ymmärtänyt koskaan, mikä voin sisälläin, piti aina otteessaan. Aivan kaikki askeleet, yksin kerrallaan ovat tänne johtaneet. Aivan kaikki kyyneleet, kaikki askeleet ovat tänne johtaneet. Puoli sydäntä jaksoi kulkea edellä. Minä löysin sinun luo, takaisin sinun luo. Aivan kaikki askeleet, kaikki yksi kerrallaan ovat tänne johtaneet. Aivan kaikki kyyneleet, kaikki askeleet ovat tänne johtaneet. Puoli sydäntä jaksoi kulkea edellä. Minä löysin sinun luo, takaisin sinun luo. Aivan kaikki askeleet yksi kerrallaan ovat tänne johtaneet. Aivan kaikki kyyneleet, kaikki askeleet ovat tänne johtaneet. Hyvin laulettu. Annetaan seuraavan nyt laulaa. Yhden sydämen, meitä kahta varten teki taivas aikoinaan. Monta, monta kertaa luulin vastauksen vain yhden sydämen. Meitä kahta varten teki taivas aikoinaan. Kun luojan näki sen, henkilöiden virheen piti sydän puolittaa. Eikä ymmärtänyt koskaan, mikä voimme sisälleen. Enkä ymmärtänyt, kun enkä päivä. Aivan kaikki askeleet, kaikki kyyneleet, ne johtaneet. Aivan kaikki kyyneleet, kaikki askeleet, ovat tänne johtaneet. Kauas väisin. Monta, monta kertaa luulin, vastaukseni löysin, sinä paljon nauran. Aivan kaikki askeleet, jotka kerrallaan ovat tänne johtaneet. Aivan kaikki kyyneleet, kaikki askeleet ovat tänne johtaneet. Puoli sydäntä jaksoi kulkea edellä. Minä löysin sinun luo, takaisin sinun luo.